Nonni, morjesta vaan YouTube, sehän on Hundi tänään viidennen kerran sellainen ihmeellisessä maailmassa. Tosiaankin meidän on tarkoitus todistaa pätevyytemme meidän esi-isälle. Elikkä mä luulen, että siihen toimii toi hieno kameliratsu. Taksijuttu. Härveli. Seesamma aukena, ok. Musta hyvältä. Oho. Hirveä kasa apinoita. Joo, nähdään myöhemmin. Mä otan pientä lomaa nyt. Hidasta. Miks? Jos te heitteette mä olla kihme jutuilla, niin miksi mä hidastaisin sen takia? Että te saatte niinku heitellä mä asioilla. Josta mä en oo varma mitä ne on. Mutta koska te oot tapinoita, niin siinä pakko olla gaga. Noniin. Seesama aukenoidaan täällä. Selvä. Sitten. Näyttää siltä, että Sali menetti pienen omaisuuden lyödessään vetoa kameleista jokin aika sitten, ja hänen täytyy pantata varkaan asunsa. Sly, jos voimme ostaa asun takaisin Salimille, saamme hänet varmasti puolellemme. Kauppias on turvallisuusfriikki. Ihan sekopää. Hänen kauppansa on linnoitus, eikä hän koskaan poistu sieltä. Kaikki kaupat tehdään ovessa olevan luukun kautta. Luulen, että meidän on kerrankin oltava rehellisiä ja maksettava hänelle, mitä hän vaatii. Arvaat varmaan, että hänen hintansa on melko korkea. Kauppias hyväksyy maksun vain virheettöminä jalokivinä. Kolmena, jos ollaan tarkkoja. Ainoat senlaatuiset jalokivet lähistöllä ovat kaupungin muureihin upotetut jalokivet. Olen löytänyt sinulle kolme suurinta kiveä. Sinun on vain irrotettava ne, vältettävä vartioita ja tuotava ne kauppaan. Pidä huoli siitä, että kivet ovat virheettömiä vielä silloinkin, kun tulet sinne. Jätä tällaista. Isoja jalokiviä Sly kakkosesta ja luukku Sly kakkosesta. Onko herralla smokkia? Jep, jep. Käydään hakemassa tää kivi täältä ensin. Missä kivi, missä kivi, missä kivi? Naamio. Nice. Minne tässä oikein pitää ampua? No, kai siihen tuo joku selitys sitten, että miksei niitä löydy. Minkäs tuntuu, että sais? Kai me ja Salimi sitten tietää. Ah, täällähän tää. Hieno. Ok, ja miksi se pyöri tossa tolleen? Virheetön jalokivi. Kyllä siinä pikkuinen virhe tuossa noin on. Kyllä siinä ihan havaittavissa pientä virhettä. Kyllä ei ihan täydellinen ole. Boing. Hyppy, pomppu, loikka. Mä onnistu siinä. Jes. Elikkä täällä. Aha, ne on tommosia koukkuja. Ok. Virheetön jalokivi kaksi. Niin, munkin matikan mukaan. Jos mä kolme pitää varastaa ja me ollaan kaksi otettu, niin se on yksi. Kai. Jep, elikkä täällä on meidän viimeinen jalokivi, jossain täällä päin. Missä? Mä muuten luulen, että noin nuoret onkin tehtävää varten. Mulla on semmonen fiilis. Noin. Ja siitä vielä viimeinen. Jos mä skippaan sen ehjänä kohdan, mä vien ne vaan sinne.
Mennään sitten. Hetkön, tuossa on se kauppa. Joo. Mitä haluat? Tulin ostamaan varkaan asun. Valitan. En usko, että sinulla olisi varaa hintoihin. Hyvästi! Onpa harmi. Kai minun sitten täytyy hassata nämä jalokivet kameliraveihin. Hei, jalokiviä! Näytähän! Hitsi, en meinaa millään jaksaa nostaa näin painavia kiviä. Haluat kivet, minä haluan asun. Tuleeko kaupat? Todellakin! Jos haluat ostaa nämä rievut, niin mikä siinä? Kaupat tulee, ei palautuksia! Sorceri. Sly, okay, otin Salimia ja on selvää, että asu on avain hänen menestykseensä. Hänen mukaansa se tulisi ennen oikea hetki ja että hän pystyy hidastamaan aikaa. Kiehtova. Näiköhän se jotenkin vaikutti etisesti Matthewsilla Cooperin hidastustekniikoihin. Sen käyttämisen vaaditaan kuuluisaa Cooperin keskittymiskykyä. Hienoa, Sly! Ebin. Vaikka meillä näyttää olevan uusi ongelma. Salim kertoi, että neiti Decibel vaihtaa jatkuvasti vangittujen varkaiden paikkaa, joten heitä on lähes mahdoton löytää. Siitä tulee... Odota, Sly! Minä saan lukemia! Voi ihan viikuna! Sly, The Paradox on täällä! Hän tapaa neiti Decibelin parhaillaan! Kuulostaa loistotilaisuudelta vähän salakuunnella. Hyvä ajatus! Muista vain, tuo asu ei hämää partioita. He tuntevat paikalliset ja arvaavat sinut muukalaiseksi. Pysy poissa näkyvistä. Kiitti tiedosta. Olen matkalla. Alrighty then. Mitäs tämä tekee? Jaa, näin se räjähtänytkään. Mani. Sly, pysy näkymättömissä! Jos vartijat huomaavat, jäät kiinni, Sly! Voisin vaikka vannoa kuuleeni jotain. Olet tänään kaunis kuin maalaus. Niin, vaikka Picasso. Jos niin sanot. Mm-hmm. No, mon ami, sujuhan operaatio ongelmitta. Tietysti. Kaikki edistyy loistavasti. Minulla on ne rähjäiset pikkuvarkaat täysin hallinnassani. He ovat hyviä väärentäjiä. Tuotetut asiakirjat ovat parasta laatua. Kunhan vienne takaisin nykypäivään ja jalossukulinjani paljastuu. Vaurauteni ja valtani ovat vailla vertaa. No, matkassa on yksi pikkumutka. Meidän pitää ruokkia pikkutyömyyriämme, mutta ruoka alkaa loppua. Se, joka kutsuu itseään panteriksi, työskentelee parhaiten, kun saa skorpionin jalkoja. Älyttävää! Hyvä on. Pyydän heti toimittamaan ruokaa. Täytyyhän ne pahalaiset pitää työkunnossa. Ai niin, sano vartijoille, että ellei Kyperia saada kiinni, anna heille kaikille potkut ja sitten teloitutaan heidät. Jee! Ai, kuulitko tuon? He väärentävät Le Paradoxille siniveristä sukutaustaa nykypäivää. Se täytyy johtua kamelin kannasta. Hänestä tulee koskematon. He odottavat toimitusta. Panteri tarvitsee skorpionin jalkoja. Ehkä täytyy muistaa ottaa nenäliina mukaan ensi kerralla. Koko aavikko on yhtä kissahiekkaa. Kissahiekka. So much poop. Taitaa olla välipalan aika. Ku
Voisi sanoa, että sinulla on nenää musiikille. Varoita minua ennen kuin teet noin! Kärsäsi on ainutlaatuinen. Muista se. Miksi kukaan kehu mun kärsä? Kerrohan, etkö pidäkin tästä pikku keitaasta? No, kulta. Tämä kuiva ilmasto tekee hallaa poskiontiloilleni. Lauluharjoitukseni on ollut kauheaa. Haluaisitko kuulla? En oikeastaan, mutta kuuntele sinä minua. Älä petä minua kuten nuo muut idiotit, Sherry. Olisi ikävä nähdä sinut hylättynä tänne. Pysyvästi. Minä varmistan, että niin ei käy. Hyvä, koska muut ovat epäonnistuneet. Myös Penelope. Ja hän se vasta fiksu olikin. Nyt minun on käännettävä hänelle selkäni. Ymmärrätkö? Joo, totta kai. Kaikki menee suunnitelmien mukaan. Minun täytyy tosin vaivata sinua vähän, sillä tarvitsemme kamelitorttuja. Ne ovat kamalia, mutta tiikeriksi kutsuttu varas tuntuu pitävän niistä ja varastomme ovat melkein loppu. Emmekö voi vain alistaa ne roistot nälkiinnyttämällä heidät? Hyvä on. Laitan lähetin asialle. Lisää lähetyksiä. Sly! Ajattelepa samaa kuin minä. Asusi on kovin tyylikästä. Kamelin torttuja. Juuri kun pesin häntänikin. Jos astun kerrankin paviaanin jätökseen, niin... Eikö mitään muuta, Sherry? Oi, ei, Pulu. Siinä taisi olla kaikki. Kunhan asiakirjat ovat valmiit, minä tuon ne sinulle itse. Ah, magnifique. Minä lasken minuutteja saapumiseesi. Hetki, on yksi ihan pikkuruinen juttu vielä. Se, jota sanotaan leijonaksi, pitää kovin kobran hampaista. Ja tiedät, miten vaivalloista niitä on hankkia. Hyvä on, hoidan ne sinulle. Mutta minun on paras saada ne paperit pian. Eipä käy kateeksi heppua, joka hankkii kobran hampaita. Mahtava päivä. Sly, sain hullun ajatuksen. Tuo asu ei toimi vartioihin, mutta tuskinpa Le Paradox tai netiten Zeeble huomaisivat mitään. Hänhän odottaa toimituksia varkaille. Yritä käyttää asua matkiaksesi lähettiä. Jos se menee läpi, selviää missä varkaita pidetään. Loisto ajatus, Bentley. Ja jotta se menisi varmasti täydestä, aion käyttää... Ei, Sly, älä sano sitä! Italia aksentti! Sanoin hullu Sly, en itsetuhoinen. Italia aksentti, Aktivoi kykysi R2 näppäimellä. Ai niin jo. Totta kai, mehän voitais hidastaa sitä aikaa. No, meni nyt siihen. Olet varkaan asussa. Aktivoi kykysi R2 näppäimellä. Lai, käytä miekkaa painamalla kolmio näppäimellä. Hello. Ja kuka Anybody se here? Tämä pirpana on? Niin, kerro se välittömästi! Minä taas saa lähetipokaa. Te kutsu! Minä en tunnista rähjäisiä piirteitäsi. Toinen poka kipe, joku kaarmeen purema. Onko sinun äänessäsi vikkaa? Ei, maula puhua näin koko mun elämä. Korseaa! Vai niin? No, jos oikeasti olet lähettipoika, tunnet varmaan tavalliset tilaukset. Mitähän ruokaa panteri haluaa? Oh, panteri tukaa skorpioni jalkoja. Tuntuu olevan aito. Oh, oivallista. Tässä ovat osoitteet. Kirehdithän! Kulla kirehti. Anteeksi, olemme Arabiassa, koska Italiassa tuo aksentti olisi suorastaan laiton. Mene nyt pelastamaan varkaat! Keikka valmis. Joo. Ei. Nyt se vie meidät turvataloon vai? Eikö saa jatkaa tosta? Siinä oli se aaren vieressä. Lamppu. Siellä voisi puhua henki.
Tai sitten se on Alien Technology. Tun tun tun. No, kannua tästä tänään vielä käydä varasverkossa, vähän shoppailemassa. Oho. Ostetaan kaikki haavat täältä nyt pois ensin. Jep. Mennään kattoo tää Salimin tehtävä vielä. Kupa. Räiskis. Räiskis boom, tsäkäläkä. Juu, mä jotenkin arvasin, että tässä mapissa saa semmosen esineen, millä hidastaa aikaa. Koska kumminkin niin muissakin mapeissa on ollut semmosia ovia, että siinä ajassa, missä se on auki, niin tuskin pystyy rehellisesti juoksemaan siihen. Elikkä, voidaan vaan, että lataa. No niin. Elikkä mennään Shalimilla tänne. Missä se tehtävä on? Hiljaa käärme. Tuolla. Elikkä tosta vielä tuon talon yli. Tästä ylös. Millainen sitä spesiaali kolmioskildi on? Ebin. No niin, Sali. Tiedämme, että Decibel pitää panteria tuossa tornissa. Palatsin läpikulkeminen olisi mahdotonta. Onneksi tämä mattokauppa säästää meiltä vaivaa. Aivan, rehti Hassanin matot. Hänellä on paljon kauppoja, mutta hän ei ole rehti. Usko, kerran meillä oli lentävä mattohuijaus, missä hän väitti, että... Aikamme on kortilla. Olkoon, jatka sitten. Kaavioideni mukaan kauppa on yhteydessä torniin. Rakennuksen sivussa on tuuletusaukko. Sinun pitää vain ryömiä ilmastointiin, niin pääset sisään kauppaan. Kaupan sisältä käsin pääset sitten torniin. Pidäkö sitä helppona? Ryömipä itse ilmastoinnissa tässä iässä. Painuhan kauppaan. Onnea! Aika tyly, Bentley. Mut noin viikset on ihanat. Mäkin haluun. Elikkä ilmastointikanavaa. Mä olisin tykännyt enemmän etuavasta kyllä. Must say. Vuoro vaikutetaan. Slaista tykätään vuoro vaikuttaa asioiden kanssa. Olen huomannut sen asian. Sellaisen pienen jutun. Havainnon tehnyt. Merkittävän tieteellisen tutkimuksen asioiden kanssa vuorovaikutuksesta. Hiljainen hetki, kun haukotutte. Miksi mä muuten haukotutta tänään noin paljon? Ryömi. Ei mitään haju. Kiipeä. Näinköhän se Bentley panee minut loikkimaan vanteiden läpi? Ensin tartun köyteen. Sitten pidän R2-näpäitä painettuna, keskittyäkseni kuin Cooper. Ja kiipeän ylös tai alas nopsasti. Keskittyen kuin Cooper. Se oli kyllä aika ripeätä. Oho. Speedhacksi. Kurkataan ympärillä. Ihan vaan varmuuden vuoksi. Tämä huone ei vastaa piirustuksia. Se on varmaan vasta remontoitu. Odota hetki, niin mietin vähän. Aladdinin parta. Varkaiden käsikirjan sääntö 37 on. Odota odottamatonta. Ennakoi ennakoimaton. Ennusta ennustamaton. Jäitä turbaaniin. Kaikuluotaimeni näyttää vanhan kulkutien lattian alla kulkevan luolaston läpi. Katso taas. Vaadittava massa, osumiskulma, suhteellinen kosteus jaetaan kahdella. Aivan! Salim, jos me saamme kaadettua tuon mattopinon, sen pitäisi rikkoa lattia ja tehdä aukko luolastoon. Me? Minähän täällä kaiken työn teen.
Jospa jutellaan lisää, kun pääset luoliin. Kaikki pitää aina jakaa kahdella. Onkohan täysikin naamioita? Ei näy, ei. Minä sä haluat, että mä hyppään tästä? No. Vedän sinut solmuun. Jee! Yeah. Mä aina haluan olla solmussa. Lamppu. Ok, loit sitä vartijat lamppu. Make sense. Käärmeitä? Miksi juuri käärmeitä? Hei. Pistetään poika lamppu. Sitten hoidetaan tää tänne. Noin. Se on lampussa. Nyt saadaan rauhassa katsoa mitä... Hei hei. Sitä saitte. Näytyisikö täältä jostain... Miksi niillä on violetit silmät? No, keskitytään tässä pikkusen. Miten noi käärmeet kiipeä tota oikein? Hakkerikäärmeitä. Noin ja noin. Eihän tuo ollut mikään mattopinon kaataminen. Jos minulla olisi taikalamppu, niin toivoisin tämän olevan ohi. Oho, valtavia paholaisskorpioneja. Ikäviä. Mennään lyömään. Haluan vältellä siitä, mutta noiden petäkekkojen kuvottin hoitelisille. Jatka vain eteenpäin, ei pääse tornin juurelle. Mä en peräänny. On korannumme kivi tuolla. Tommosista ei oo mulle vastusta. Mä oon liian OP. Olisiko tuolla kuopassa jotain jännä? Ei. Siellä on tyhjä. Hyvin paljon tyhjä. Mötököitä. Kiva. Miksi ne on pakko tämmösiä ryömmiskohtia lisätä tököitä? Semmos sattu. Mäkin oon tuikannut käteni monen ikävää paikkaa. Ei muuta. Vähän skorpioneja tullessani, Bentley. Ne maistuvat ihan kanalta. Yritän vähentää. No hyvä, että ette syö liikaa. Mutta tää on kyllä ihan okota manee. Sit käydä kurkkaus, onko rehellistä kautta täällä jotain erikoista. Oho. Ei kun jää meidän pakko mennä sitä kautta, ok. Et päästään tonne ylös. Siitä vaan sivuttaisvoltti, vaikka vähän, vähän ikä painaa jo, mutta ei se haittaa. No niin, no. Eläinten jäänteistä saa hyvät rahat. Noin, sitten ylös. Ok. Nyt alkoi pelottaa. Tonne. Hui. Hienoa, Sali, onnistui. Nyt täytyy enää päästä tornin huipulle. Tietysti, kiivetään. Mukavaa. En näe sisäänpääsyä, mutta tuo vipu näyttää kiinnostavalta. Varo sitten häiritsemästä skorpionien pesiä. Okay.
Ei häiritä skorpioneja. Au! Mä luulen, että tässä on dropi, että sun, sä et saa tuota yhtään skorpionin pesää, mutta... Vähän semmonen fiilis. Mutta mä en nyt jaksa. Au. Kiitos. Koska haluan rahaa. Paljon rahaa. Wow. I'm rich. Väännetään rannan vipua ja katsotaan mitä tapahtuu. Ok, mutta tämmönen. Kiipeävä kobra. Oho. Ennemmin ratsastaisin kolmikyttyräisellä kamelilla. Hei! No moi, miten menee? Käyt sä usein Ennemmin täällä? Ennemmin ratsastaisin kolmikyttyräisellä kamelilla. Hyvä, että niskaa kutise. Munkin niskaa kutise. Kiitos taas tuhannetti tästäkin loista ideasta. Onko jotain tämmöstä? Wow. Aa, kobria koreissa! Oiva lahja idea. Se on kyllä kieltämättä aika hyvä. Tuolla on naamio. Se meinaa käydään täällä. Anteeksi, häiriö. Mutta noin. Me tarvitaan harhautus. Tai sitten mä tapan sut. Ok, ne ei huomannut mua. No. Mä luulen, että mä otan vielä ton viimeisen varmuuden vuoksi. Noin. Ja siitä niin. Vähän money. Mitä enemmän laatikkoa hakkaa kepillä, sitä enemmän rahaa tulee. Totta kai. Teriä ja Anso. Onhan tämä slime. Juuri tätä vanha varas kaipaa. Nuoli alas, sillä tästä alas. Ok. Tästä ylös. Oho. Tules alas. Tule. Noin. Sitten tänne. Ainakin tämä onnenpekka saa levätä. Väännetään vipua. No. No. Hieno kieli. Sopivan mittainen tuo, tuota noin. Joo. Ai. Ok, ei sattunut. Ja noin. Ja noin, me ollaan kohta puolen huipulla varmaankin. Hyvät raattajat ainakin saadaan. Melkein hyppäsin randomiin kohdevaloon siinä sillä. No ok.
Ja vielä kerran. Noin. Melkein perillä. Melkein, nyt ei ihan. Enää vähän matkaa. Ja tästä ylös. Noin. Ystäväsi on hypnoosin vallassa. Se johtuu laitteen aiheuttamista oudoista äänitaajuuden värähtelyistä. Olen nähnyt tällaista ennenkin tehtävällä Prahassa. Mutta tämä on vielä pahempaa. Mielenhallinta on musiikilla. Nerokasta! No, pahalla tavalla. Eikö siis ole toivoa? On. Laite pitää vain sammuttaa ennen vapauttamista. Meidän pitää edetä varovasti, tai muuten hänen aivoistaan voi tulla hyytelöä. Mitä hyytelö on? Ai, vähän niinku babaganoush tai hummus hedelmistä. Yäk! Aivan niin. Anna kun katson tarkemmin, niin sammutan sen. Asia selvä. Mutta ennen sitä rahat. Tämä biisi. Joo. Hiljentäkää se. Viekää se pois. Mä en halua sitä. Ok. Oho. Oho. Vahvat elektrostaattiset repulsorit. On ne vahvoja. Tuonne suuntaan. Tästä läpi. Noin. On kuin flipperi. Oho, aika alkaa aika vähissä. Fuu. Se on hyvin suojattu. Tehtävä, liiku. Oho. Oho, vahvat elektrostaattiset repulsorit. Ei tossa ole vielä mutkaa. Se on vasta tässä. No, vähän mentiin sivu. Uusi yritys. Yeah, go. Noin. Tästä vaan suoraan, juu. Tästä käännetään tonne. Sitten varotaan noita. Noin, hyvä. Vähän itsestään ohjautunut, ei haittaa. Varovasti. Noin. Häksöröity. Ja sitten seuraavaksi. Glockwerk. Painulaatteja. Niinhän se teki. Niinhän tuo pirulainen teki. Ikävä jätkä. En tykkää. Dislike. Veljeni, oletko kunnossa? Pääni, missä olen? Se oli se norsu. Hän lumosi sinut ja pakotti tekemään itselleen väärennöksiä. Mutta vapautin sinut musiikin pauloista. Sain pientä avustusta. Hienoa. Minulla on nälkä. Toitko minulle syötävää? Vaikka vaihdettuja skorpionin häntiä tai kamelin maitoa. Huikea! Kiipesin melkein tähtiin takiasi ja mangut ruokaa. Miksi teen tätä? Keikka valmis.
Jep. Ja me palataan seuraavalla kerralla slime pari. Kerralla slime pari. Joo, sommor.